the first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid. Nyt varmaan pikkuhiljaa kohdistetaan katseet meidän seuraavaan semifinaaliin miesten puolella. Ehdottomasti, ja me saadaan koht sit pelaajahaastatteluun Gabriel Gabaloredo, Dob Engström ja sit myöskin Janne Vuorinen ja Henri Aarnio, eli Padelhausen kotiyleisön suosikit. Hieno nähdä taas kansainvälistä verta, eli Gabo meksikolainen ja sitten Dob ruotsalainen pelaaja. Niin kyllä. Taso vaan nousee, ja Gabohan monelle suomalaiselle on kyllä tuttu noista valmennuspiireistä myöskin, että hän on ollut monessa paikkaa coachina. Ja sieltä saapuu Janne Vuorinen ja Heksu Aarnio. Tervetuloa ja onnittelut välieräpaikasta. Kiitos. Kiit. Heksu, te olette nyt alkanut pelaa kimpassa. Pelaatte ymmärtääkseni tämän vuoden loppuun. Eikö näin ollut sovittu? Kyllä. Kyllä. Joo. Kerro Heksu vähän, että mitkä on teidän parina teidän vahvuudet? Kyllä mä sanoin, että hyvin, hyvin tuetaan toisia sekä ylhäältä molemmat pystyy hyvin pistämään painetta ja sitten molemmilla totta kai kämmenet siinä keskellä hyvin pystytään tukemaan toisiin. Ehkä ja sitten myös puolustuksessa molemmilla löytyy rauhallisuutta puolustuspäässä myös. Niin, sitten nyt ollaan vuoden verran treenattu yhdessä täällä näin killin treeneissä, niin kyllä siinä totta kai on toistoja tullut sitä samalla puolella verkkoon, niin se helpottaa aika paljon. Kansainvälisyyttä turnauksessa. Teillä on Meksiko ja ruotsalainen vastas. Janne, mitä tiedät vastustajista? Joo, itse asiassa aikoinaan ensimmäinen padel tunti, millä on koskaan käynyt, on Gabolla ollut. Juha Jokela aikoinaan sen myös sponssasta, niin kiitos Juhalle siitä, niin tällä tiellä ollaan. Mutta oli itse asiassa varmaan aika tulistilainen matsi tulossa. Mielen katoin, kun Joni ja Noah pelastetaan niitä heitä vastaan, niin Gabo oikein katsoi syvälle Noahin silmiä ja tuuletti kovaa. Niin toivottavasti tekee tänään uudestaan se, missä sytyy aina semmoista. Kyllä, ja niin varmasti myös kotiyleisö, jotka joo, teitä kannustaa. Antaa tulla vaan tuolta. Janne, pystyy yhtään paljastamaan, mitä asioita te haluatte nähdä teidän omassa pelissä, millaisilla taktisilla elementeillä lähdette pelaamaan? Meillä halutaan nähdä, kun Ruotsin poika kärsii siellä kentällä. Siitä lähdetään liikkeelle. Tsemppi matsi. Kiitos. Kiitti paljon. Ruotsin poika kärsii, saa nähdä, mitä tuleman pitää, mitä siellä tapahtuu. Mahtava juttu. Hello, hello, hello guys. Hello guys. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome. Hi. To our Cupra Finnish Padel Tour studio. Job, I think Finnish people maybe don't know you that much. So, can you tell a bit which kind of padel player you are, strengths and maybe some weaknesses? Well, I'm a very defensive padel player. I prefer to stay in the back rather than the net, to be honest. So, you will see me work hard from the back and hopefully not miss a lot of balls. I try to work very hard to make it difficult. If they want to win the point, they have to win it 10 times, you know? Okay, that sounds good, sounds good. Gabo, you have lots of experience paddle coaching. Can you tell a bit about your strategy or tactics to the next match? Well, to be honest, the entire tournament we don't have a clear strategy because we don't know. There is a lot of new faces on the tour, which is exciting. I mean, the level has increased dramatically. But, we are good at solving problems. That's what we do with Tasty. We get up, the opponents propose something, and we use the changeovers to plan different tactics. Just like yesterday, Johnny and Noah play amazing. Noah was smashing like I never seen before anyone smash. And then we had a nice Sudoku, I say, and I enjoy that. Finding solutions, yesterday it went well. Some days it's fun, but we don't get the win. But that's, I think, what we love about competing, is the, getting problems from the opponents and trying to find solutions before the time runs out. Guys, good luck for the match. Thank you, guys. Thank you. Näin, sieltä. Jopa vähän tommonen filosofinen vastaus Gabo Loredolta, ja huomaa, että on valtava kokemus niinku padelista ja valmentamisesta, että tuli tykkäävät
tykkäävät niinku saada ongelmia ja löytää niihin ratkaisuja. Teille oli kuulemma sudoku teit vastaan. Joo, oli eilen hyvä sudoku. Pelattiin tosi hyvä matsi tosiaan. Heit puoliväli-erä matsi ja tiukil meni. Ensimmäinen erä 6-7, 4-6 hävittiin ja aika lailla miten Dobki itse. Meillä oli kans entuudestaan tuntematon kaksikko ja tosi hyvin puolustaa totta kai molemmat, mutta Arutu erityisesti. Siinä sai tosiaan paljon painaa hommiin. Ja mä luulen, että Janne ja Heksu on varmasti siihen varautunut ja he on täällä kotikentillä. Ei varmasti ole semmoinen yllätys. He on tottunut täällä painaa. Et heillä on olosuhteet kuitenkin kans varmasti tutummat, mitä sitten Gabol ja Dobilla. Joo. No, Dob kertoi, että hän on puolustava pelaaja ja itse näkisin, että myös Gabriel Loredon vahvuus on nimenomaan puolustaminen, että varmasti heille on kyllä vaikea tehdä pinnaa ja varsinkin nyt saa myös hakea ulkoa, mikä auttaa varmasti jonkun verran, varsinkin nyt kun on oikea vasenkätinen heillä vastassa, kyllä. Kun pystytään lyömään, molemmat pystyy lyömään palloa ulos. Mitä luulet, Joni, että kun Janne sanoi, että laitetaan Ruotsin poika kärsimään, mitä se tarkoittaa? No he näki meidän matsi alkuun siinä eilen ja me lähdettiin vähän sillä strategialla, että varmaan aaruutuu enemmän, mutta ei ole ihan varmoja. Saatiin tosi hyvä raketti alku siihen ja huomattiin, että ehkä se aaruutu siellä Ruotsin poika sitten hiukan epävarmempi startti. Ja joo. Päästiin hyvin vyöryys siihen päälle ja sitten Gabo otti kanssa sieltä peli-ilmeen ja meillä oli aika paljon tunnet siinä pelissä. Sieltä tuli aika tuimaa katset ja oli ihan super hyvin myös häneltä tehty, että sain siitä vähän niin kuin varmasti pariaan rohkaistua. Ja pikkuhiljaa sitten Arutu Dobi alkoi kanssa puolustaa. Yhtäkkiä melkein kaikki pallot tuleekin takas. Ja he pääsivät vähän vastahyökkää. Alkoi ottaa palloa ilmasta. Just noin kuin Gabo kuvasi, että musta tuntui, että Dobi vastaan pelaaminen muuttukin ihan erilaisiksi. Hän alkoi tulla blokkaa mun Viboraa ylälyöntiin. Ja se kääntikin vähän sitä päälaelleen ja sitten just se Noah iski eilen siinä tosi hyvin. Pelasi myös tosi hyvää rystyvolleyta, etenkin se ensimmäisen eräs, niin sitten musta tuntuu, että Gabo huomasi näitä, mitä asioita me tehtiin hyvin, mitä asioita Noah teki hyvin ja sen jälkeen pystyi vähän sopeutumaan siihen peliin. Se on varmasti pelaajana ja valmentajana yksi niitä tärkeimpiä ominaisuuksia, mitä sitten voi olla. Kyllä, Janne Vuorinen, Henri Heksu Aarnio. About 30 sällejä, Vuorinen hieman pidempää, pelailu tosissaan padelia ja Aarnio on vähän vähemmän, mutta Aarnio on niin kuin, ymmärtääkseni treenaa ihan älyttömän paljon, varmasti tulee sieltä sulkapallosta, jossa hän on siis ollut top 100 maailmassa ja siellä se ehkä se niin kuin, tai sieltä tulee se vaatimustaso siihen treenaamiseen, jotta oikeasti pystyy kehittymään ja hän on kehittynyt tosi nopeasti. Molemmat edustaa Padel Housea rankingit 8 ja 14 ja molemmat pelaajat valittiin myös Richie Palin toimesta maajoukkue FEBAn EM-kisoihin nyt tämän kuun lopussa alkaa. Kyllä ja Arnio pienenä semmoisena yllätysvalintana sinne, mutta mun mielestä oikein hyvä valinta ja hän on motivoitunut treenaaja ja lahjakas treenaaja ja pystyy laittamaan paljon kenttätunteja lyhyessäkin ajassa. Pystynyt nousemaan ihan tänne Suomen karkikahinoihin. Ja mukava nähdä hänet tänään striimillä. Siellä on kova vibora, kova iskulyönti, kick-isku ja ylipäätään semmoinen all-around, että liikkuu tosi hyvin, puolustaa tosi hyvin. Että jos siinä Dob sanoo, että pallo pitää 10 kertaa voittaa, niin mä sanoisin, ihan yhtä lailla tuonne Vuorinen ja Arnio kaksikolle, niin se pallo pitää voittaa useamman kerran. Ja mielenkiintoista nähdä, että miten Loredo ja Engström näitä pisteitä tulee voittaa. Et Gaboki ehkä tällä hetkellä, niin mä sanoisin, että ehkä profiili sopisi tietyllä tavalla paremmin sinne aaruutuun. Että ei kun, ehkä niin kuin Gabo, siellä ei ole varsinaisesti musta iskulyöntiä. Että hänen pelityyli pelata tätä padelia on ehkä just perinteisempi. Että minimaalinen määrä virheitä, siitä hän pelaa strategisesti fiksuja lyöntejä. Ja saa sit sitä kautta sitä rakennettua niitä tilanteita. Kyllä Dobikin pitkällä tennistaustalla on totta kai hyvä iskulyönti. Ja nyt hänkin on kuulemma Vadeliin pitkään pelannut ja nyt muuttanut Espanjaan sitten kaiketi hiljattain. Ja sitten siellä treenannut. Ja hänellähän on siis tämmöinen videopelitausta. Joo.
Mikä se oli? Heroes of the Storm taitaa olla se. Joo, mutta siellä ihan sama, jos sä pelaat jotain e-sportsia, niin siellä tulee samoja elementtejä, mitä meillä on sitten täälläkin urheilussa. Että on niitä tiukkoja tilanteita ja painetilanteita. Ja totta kai hän on pelannut vielä sitä tennistäkin, niin ei missään nimessä ole kilpailijana, tiedätkö, uusi. Kyllä. Et se on niin kuin hyvä muistaa. Kyllä. Ja tota filosofiaa, mitä Gabo Loredo äsken toi esiin, niin sitä paljon tuodaan esiin tuolla Taste Play Hard Instagram-tilillä. Kannattaa laittaa seurantaan paljon padeliin liittyviä, padelin taktiikkaa ja filosofiaa liittyviä. Mun mielestä ainakin aika hyviä videoita, semmosia lyhyitä ja selkeitä ja usein joku juju sieltä tulee, mitä ei ehkä ole tullut välttämättä ajatelleeksi. Kannattaa ehdottomasti laittaa seurantaan. Noin vuosi sitten oli tämä Playtomic, oliko Playtomic ja Padeltarvike Open-niminen turnaus Open Padelin tiloissa. Ja silloinhan Gabo Loredo oli voittamassa tämän turnauksen. Siellä oli isot rahapalkinnot, paljon kansainvälisiä pelaajia. Kyllä. Silloin hän just pelasi A-ruutuun nimenomaan nuoren espanjalaisen kanssa, joka taas sit pelasi, oli niinku B-ruudussa omin millaan. Että joo, se dynamiikka oli just silloin se, että sielläkin oli nopsat olosuhteet ja tuota, se Gabo pelasi. Hän on niin kuin äärimmäisen solidi pelaaja, että pystyy pitämään sen pallon niin kuin kerta toisensa jälkeen siellä pelissä. Ja sitten silloin oli hänellä B-ruudussa tosiaan semmoinen hyvä iskulyöntinen nuori espanjalainen parina. Niin hän ei niin paljon ei tarvinnut voittaa niitä pisteitä. Kyllä, kyllä. Ja se Gabosta pitää nostaa, että kannattaa seurata hänen sitä, että miten hän peittää omia lyöntivalintojaan, etenkin puolustaessa. Mä en tiedä, koit sä Joni eilen sitä hänellä hyväksi elementiksi, mutta muistelen, että näin on. Kyllähän se, mä pelasin tosiaan tuossa A-ruudussa, niin muutaman kerran matala pallo. Sitten se tuleekin tosi lyhyellä backswingillä, että just et oikein pysty mitään sitä lukemaan. Sitten se tulikin kovaa tuohon kroppaan. Hän ottaa kaksi askelta vastaan ja tosi kontrolloidusti tulee seuraava ja pystyy sitä sijoittamaan ja kääntää hakemaan niitä kulmia. Mutta mun mielestä etenkin, mikä teki omasta pelaamisesta siinä vaikeeta, niin se pelasi sen semmoisen siirtymätilanteisiin ja välillä volley miekkailuissa, niin se kova päin, tosi nopsal swingillä, lyhyellä swingillä, niin koin vaikeiksi. Joo. Erittäin mielenkiintoista. Kiva nähdä tosiaan Gabo, monelle tuttu, ainakin Padel Finlandin valmennuksessa oli vahvasti mukana jossain kohtaa ja myöskin nykyään tekee eri paikoissa tämmöisiä klinikoita kyllä. Suomessa ja muissa Pohjoismaissa. Ruotsissa asuu. Sehän olikin hauska nähdä pitkästä aikaa. Gabo on ensimmäisen, mä oon ollut itse ensimmäisessä ohjaajakoulutuksessa, mikä on Suomen Padeliiton toimesta järjestetty. Niin sen veti silloin, Ville Tuomi veti pienen teoriaosuuden ja Gabo veti sitten kaikki kenttäosuudet silloin. Joo, kyllä. Olin siinä mukaan ja se oli varmaan 2019 vuoden alussa, mä luulen. Gabon kanssa sitä tosiaan eilen mietittiin. Sanoin, että on peli mennyt siitä hiukan eteenpäin. Kyllä. Äskenkin kehu, että taso on noussut tosi paljon. Kyllä. Itsellä sama kokemus silloin, kun padeli aloitti ja ekoi kertoi, kävin valmennuksessa. Satuin olla itse asiassa samaan aikaan viikon verran Fuengirolassa. Gabo oli kans siellä ja joka päivä otettiin sitten valmennuksia. Tykkäsin kyllä itse tosi paljon hänen valmentamisesta. Miten sä laittaisin nyt? Ollaan paljon jauhettu tästä pelistä ja pelaajista. Miten tämä peli menee numeroiden valossa? Tämä tulee olemaan tosi tiukka, mutta mä uskon siihen, että Engström ja Loredo voittaa kahdessa erässä. Molemmat erät on tosi tiukkoja, en osaa numeroita sanoa, mutta yhdellä breikillä tai taiskassa. Okei. Okay. Joo, mä veikkaan niin. Mä sanoin, Vuorinen Arnio vietän kahdessa erässä tiukasti, varmasti tulee olemaan, mutta mä näen sen, että Vuorinen Arnio, heillä on tosi paljon parempi kyky ehkä voittaa näitä pisteitä. Täällä mä jotenkin käännyn heidän puoleen. Sitten he pelaa kuitenkin kotialustoilla. Okei, nyt Loredo ja Engström, heillä on pari matsia kanssa tässä Nopsil kentillä alla. Mut jotenkin mä näkisin, että me laitetaan suomalaisväriä finaaliin.
Kyllä, ja toinen välierä tosiaan Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen, Padel Tampere, ja sitten pelaa Max Sjöval ja Guillermo Demianiukki Padelhauseen vastaan, ja sielläkin peli on itse asiassa käynnissä, joo, tuo näkyy hyvin, ja nyt tosiaan varmasti tähän uskomattomiin suorituksiin saa hakea ulkoa, ja kun Arnio Vuorinen, oikea ja vasenkätinen, niin sitä varmasti myös paljon sinne ulos lyödään. Arnion fysiikka on kyllä sinänsä ihaltavaa, että häneltä nähdään muuten välillä niitä hyppysmässejä, mikä on aika harvinaista Suomesta. Hän pystyy niinku tekemään, mennä tuonne vähän tuonne B-puolelle. Toki nyt kun siellä Vuorinen pelaa vasurina, niin sinne ei ehkä niin paljon tuu välttämättä mentyä verrattuna, että oikeakätinen pelaa aruutuun. Mutta kicksmässi lähtee aika kivasti. Lähtee. Ja siis mä voisin kuvitella, että paha tietenkin sanoa, mutta aika usein sit A-puolelta oikeakätisinä se ei ole niin luonnollista mennä tuonne ulos. Et Vuorinen varmasti tulee lyömään, että vaikka nyt saa hakea ulkoa, niin jos on paikkaa, että ei ole helppo lyödä omalle puolelle, niin varmasti lyö palloa tuonne sivustyliin. Mun mielestä se on ihan hyvä strategia, että ennen kuin kaveri toisin todistaa, niin pallo on sinne sivustyliin vaan. Ja ei tossakin tietyllä tavalla, vaikka se on ihan hyvä tilatus hakea, niin osa palloista saattaa silti mennä vähän kyllä sinne saamattomiin. Joo, ei tossa, ei tossa liikaa tilaa, varsinkin tuolla puolella, missä on paljon yleisöä nyt, niin ei siinä liikaa ei ole tilaa, mutta sopivassa määrin kuitenkin. Ai että. Wilsonin palloilla mennään. Siitä lähdetään liikkeelle ja ensimmäisessä gameissa syöttämään Janne Vuorinen, Padelhaus. Hieno matsi tuossa. Heti lähtee Janne aggressiivisesti lyömään sieltä ja näytti, että Gabo Loredo saisi ton, mutta ei ihan saanut. Ihan hyvin nousi siinä ilmaan, mutta katsoit hipas, mutta ihan ei yltänyt. Hyvä ennakkoluulo tuossa Mässi Vuorisella. Koittaa käyttää nopeata alustaa heti. Joo. Hyväksi. Ja mä luulen, että se on niinku varmasti mitä niin sanotusti enemmän ja pitempään pelataan semmosia rauhallisia pisteitä, niin mä luulen, että Gabo on niissä varmasti aika tosi solidi. Kyllä. Ja menoks. Ei, taas oli lähellä, että Loredo olisi saanut, mutta ei ihan saanut. Eli näin tilanne 30-0, kaksi mässipistettä. Että tullaan nyt varmasti näkemään, jos pallot jää lyhyeksi. Niin. Toikin oli tosi lähellä. Kyllä. Ja Dobi palauttaa tosi hyvin tuommoisiin mataliin tuohon keskelle. Ja he nousee myös hyökkäämään matalien perään heti, kun on mahdollisuus. Hienosti pelaa Dob Ekström siinä. Fake smashi tila sieltä ja sen jälkeen sijoitus kulmaan. Ensimmäinen piste meksikolais-ruotsalaisparille. Siinä paljon puhuu Loredo koko ajan, aika kovaakin ääneen. Joo, ja nyt näyttää vähän ottavaa jo heti tässä. Ensimmäisessä gameissa alkaa tulee vähän semmoista. Mä en sano, niin kuin eilisen matsin ohella, niin en muista toista matsia, että olisi ehkä ihan niin paljon ollut tunnet. Kapokin aika kova ääninen semmoinen. Kyllä, ja se on hienoa, se tekee tästä kyllä mielenkiintoista. Sieltä lähtee aika hyvä bahada Janne Vuoriselta. Joo, Vuorisen yksi ehdottomasti parhaimpia lyöntejä, toi pahada. Väliin suorastaan pelottaa tuossa verkolla, kun pitää suojautua, pallo tulee sieltä 160. Ja näin. Siinä käyttää Vuorinen ja Arnio tässä gameissa kolme kertaa vähän heikoksi jääneen lobin hyödykseen. Ja tilanne 1-0 heille. Joo, ja tuoreet pallot vielä, just ensimmäinen game. Nyt vielä lähtee helpommin omalla puolelle.
Jos mennään vaikka toiseen erään loppuhetkiin, niin onhan selkeästi vähän totta kai riippuu, että kuinka pitkät on erät, mutta voi olla selkeästi vaikeampi saada pallo omalla puolella. Joo, ihan totta. Nyt pääsi aika lähellä lyömään. Ja kolmanteen erään mahdolliseen vaihdetaan tuoreet pallot, eikö näin? Näin on. 0-1 syöttämään Gabo Loredo. Bueno. Jää Vuorisen peruslyönti vähän korkealle. Pääsee doblöimään painavan kämmenlyöni. Tää niin pääsi painaa tuonne kulmaan, mikä ei enää sit tuu takaisin. Hetkinen, mä en nähnyt, mitä siinä tapahtui. Palautusvirhe osui verkkonauhaan. Vähän kiipesi sitä pitkin, mutta jäi kuitenkin Aarnion puolelle. Eli 30-0 tilanne. Joo, sulla on vähän siinä toi tuo. Tolppa ei sitten nähnyt ihan suoraan. Kapol syöttö aika painava. Tuntui tosi vaikealta. Eli sitä ihan ekat syötöt tuntui vaikealta palauttaa. Että se jatko matkaa vähän alemmas, mitä ehkä ensin ajatteli. Iku hienosti lyö Vuorinen, loistava lyönti tonne noin. Siinä selvästi Engström tällä hetkellä niin ei ole, ehkä muutamia smässipaikkoja on ollut, mutta ei ole lähtenyt lataamaan. Olisi kiva nähdä, miten se lähtee, että pystyykö sille tekemään tuhoja. Kyllähän niin kuin helpot pallot varmasti lähtee iskemään. Loistava lobi. Yksi, yksi. Sieltä. Se on upea nähdä kyllä tätä tunnetta heti ekassa erässä. Erittäin viihdyttävää. Hyvin hakee Loredo Aarnio Smash. Siinä Gabo Vibora vähän pomppaa korkealle ja sit hän ei ihan lähde tuonne verkolasti. Jäi vähän tuohon puoleen väliin. Kyllä. En tiedä, mitä sieltä tulee. Näin ollen tasan 15. Siinä hyvin lähtee Loredo auttamaan Engströmiin. Tuossa tilanteessa tilanne 15-30. Gabo ottaa yleisöä mukaan sieltä. Kyllä. Ei, hienosti tuli vastaan, liikkui tuosta aika lähelle verkkoa ja pääsi sieltä naulaamaan. 15.43, breikki palloa. Näin, breikki kolmannessa gameissa ja tilanne 2-1 Loredo Engströmille. Joo, mun mielestä ehkä siinä Loredo Engström ei välttämättä tehnyt niin mitään erityiset. Siinä pari helppoa Arnion Vuorinen kaksikolta. Se on pitkä peli,
jos sä pystyt koko pelin ajan olemaan semmoinen solidi, niin se on varmasti se, mikä padellis pitkälle kantaa hedelmää. Niin, ehkä heidän vahvuus on just se, että he ei välttämättä tee mitään niin kuin erikoista, mutta he on molemmat tosi, tosi solideja pelaajia. Kyllä. Ehkä hei, Joni, kysymys. Meillä on täällä eri pituisia pelaajia ja itse asiassa Loredo, Engström, molemmat on alle 180 pituudeltaan. Mitä sä näet ton niin kuin pituuden merkityksen padellissa? Niin, no varmaan se, mikä ihmisille ensimmäisenä tulee mieleen, on just se, että onko helpompi laittaa lobby yli tai ei. Mutta monesti sitten, ketä on hiukan lyhyempi, saattaa olla vähän ketterämpi ja nopeampi liikkumaan, niin se ei aina tarkoita sitä. Sitten toinen, mitä heti tulee mieleen, että onko niin sanotusti runkoa lyödä iskulyöntiin, että se voi olla semmoinen. Mutta kyllä Gabo ja Robi Helki on helpoihin palloihin varmasti kyky, että ei se pelkästään tule siitä pituudesta se voima, vaikka kyllä saattaa sinne edesauttaa. Hienosti hakee Aarne ja piste jatkuu. Hieno piste menossa. Ei ainakaan epäselväksi, ketä lyö. Ai ai ai, joo, tykkää. Ei tosiaankaan, että kovaa huutaa tonne, että minä otan siinä. Hieno pallo. Kyllä. Hienosti yö häkkiin tuolta ylhäältä. Vuorinen viimeistelee palloja, tilanne 0-15. Siinä nähtiin ensimmäinen UK-haku myös. Siinä hyvä perus A-ruudu. Pelas Pandehan tuonne keskelle, ei ollut hirveän kova pääs, hyvin sieltä takas verkolle. Dobikin aika ketterä kintuistaan. Eli toi oli just semmoinen neutraali lyönti ja sieltä sitten Vuoriselta tuli virhe siihen. Joo, kyllä tässä selkeästi Arnio Vuoriselta, selkeästi on tullut enemmän virheitä tähän ottelu alkuun. Jos katsoo Gabon pelaamista, niin hyvä huomioarvoinen seikka, jos katsotte hänen taakse vienteen ja oikeastaan missä vaan lyönnissä, niin tosi minimaalisti, ja ehkä se tekee myös siitä sen, että on vaikea nähdä, että mihin se pallo lähtee. Sormi pystyy ja pieni virne siihen pallo pitkäksi, siinä Vuorinen lähti hakemaan pistettä, olisi varmasti sinne kyllä jäänyt, jos olisi osunut maahan, että tällä kertaa ei. Ja tilanne 1-3. Oi, kun lyö hienosti Vuorinen, loistava lyönti. Ja toi on mun mielestä Vuorisen yksi parhaimpi ase, että tuonne sivulasiin kohden tai tuonne rautaan, niin voisi kuvailla tosi solidiksi lyönniksi, minkä hän harvoin missaa. Pallo hiukan katto, olisi varmaan pysynyt olisi kentässä. Pysynyt, joo. Hyvä olisi kontra. Vaikka täällä korkeutta hyvin on, niin tuossa kun lyö takalasin kautta, niin joskus se karkaa tonne. Tasa 15. Wow, loistava lyönti. Janne Vuorinen tekee tuhojaa toisen kerran jo Bahdal. Kyllä. Tosi hyvään paikkaan tuohon keskelle. 30-15. Henri Arnio pääsee väläyttämään iskulyöntiä ja pallo nätisti pois
pelikentälle. Tonne olisi ollut vaikea keretä, vaikka olisi lähtenyt ajoissakin ovesta pihalle. Eli tuommoinen lyönti sitten, se lähtee noin kauas, niin sen saa ehkä tuolta sivusta pelastettua peliin. Mutta se ei enää olisi lähellä tuota oviaukkoa, niin siitä on vaikea jopa voittaa enää siitä pistettä. Kyllä. Vuorin lähtee virittää pahadaa ja pelaa fiksun. Olipa hieno lyönti Loredolt. Siinä on yksi hyvä syy, minkä takia monesti valmennuksissa tuommoinen pallo, sit mikä lähtee niin sanotusti kellumaan, leijumaan tonne, niin sitten tuohon hyvä pelaaja pystyykin nopsaa vastahyökkäämään siihen. Komeasti lähtee. Hienolla tekniikalla, kovalla kierteellä Henri Arnion. Kick smash tuolta vähän yli. Nyt Gabo ei ole lähtenyt hakemaan sitä ulkoa. Ei uskonut, että menee pallo yli. Ja pieni epäröinti riittää tuossa siihen, että ei enää oikein kerkeä. Kyllä. Back in business. Tässä näkisit, Mikko, onko Vorisen ja Arnio taktiikka laittaa Ruotsin poika pinteeseen, niin onko se toteutunut? Itse asiassa mä olin se jo unohtanut tietysti, mutta en ole ehkä havainnut niin vahvasti. Toki se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi toteutunut, mutta mun mielestä ihan yhtä lailla molemmat on saanut palloa kyllä. Jep, mä mietin ihan sama. Et se, mikä on ollut, että Arnio Kuorinen smasheillä on tehnyt selkeästi niinku eniten pisteitä. Ja sitten taas toisaalta Loredo, Engström, Arnio Vuorisen virheiden kautta. Niin, kyllä. Se on 30-0. Ei ole ollenkaan paneelis väärin sanoa, että voit myös voittaa vastustajan virheellä kyllä niitä pisteitä. Ja usein niitä virheitä myös pakotetaan, ja varsinkin jos puolustat hyvin, niin silloin vastustaja joutuu vähän enemmän koko ajan ottaa riskiä, että se pinna sieltä tulisi, ja sitten voi tulla virheitä. Siinä Vuorinen hyökkäsi hienosti vastaan. 30-15. Niin puolustaa Gabosi. Joo, siinä Engströmiltä karkaa kämmen selkeästi. 40-30. Wow. Siellä pieni tuijotus sinne. Joo, oli kyllä. Mutta hienosti pelasi Loredo toi, ja Arno tulee paljon lobin perään tällä hetkellä. Kyllä. Se on yksi huomio. Tämä osoittaa mun mielestä hyvin, että esimerkiksi Parelli just voi pelaa monella tavalla. Et jos katsotte, miten Gabo lyö tuolta ylhäältä, niin ei sieltä lähdetä hakemaan mitään massiivisen kovaa kierteistä viboraa, vaan hän pelaa aika tuommoista jopa flätti pandetyylistäkin ja pikkasen vaan sivukierret. Kyllä, ja sille just kun lyö vähän hiljempaa, niin pelaa sitten taas itselleen aikaa, liikkuu eteenpäin. Kyllä. Siinä oli kommunikaatiovirhe. Näytti vähän siitä, että Loredo oli menossa siihen, mutta pelkäs sit vähän, että osuu, jos lyö, niin osuu vielä Engströmiin johonkin. 30-0. Okei, sieltä
Muhorinen laittaa pallon vauhtiin. Tulinen Vibora 40-0. Tuli varmaan vähän yllätyksenä Kapoltoi. Joo. Oi, mä en nähnyt, mitä siellä tapahtui. Siellä lähti, Vuorinen tosiaan haki sen iskuun ja pikkasen, siis Dob oli jo siellä ja sitten pallo ottaa pienen kimmokkeen. Ylärimaa? Joo, ylärimaa. Ai. Mä sanoin, että ilman tuota ylärimaa, niin Dob olisi voittanut, pallo olisi ollut tuossa verkkona, on aika iso todennäköisyydellä. Se olisi tullut aika kivasti siihen, mutta tolle ei tietysti mitään voi. Mutta osoitti, että hyvin Vuorinen lähti lyömään ystinne ulos, mutta kyllä Engström oli kyllä siellä tosi valmiina, nopsat. Joo. Nopea liikkuma. Niin, kyllä. Joo, finaaleihin saadaan sitten lisävirtaa myös tänne studioon suomalaiselle padel-yleisölle. Tuttu kasvo ja tuttu ääni, mutta ei paljasta vielä. Kuka? Ja tuli tähän mieleen vielä, kun kysyit sitä, että mitä eri pituusilla pelaajilla, niin monesti just se lobby on se eka ajatus. Ehkä toinen just, että pääsee puolustamaan pikkasen matalemmin. Että jos on tosi pitkä pelaaja, niin voi olla vaikea päästä mataliin asentoihin. Ja sitten yksi, mitä jos sä löyt ylälyöntiä, niin lyhyempi pelaaja, niin pystyy lyömään luonnollisemmin hiukan matalemmalta. Mm, se on totta, Vibora esimerkiksi. Niin, esimerkiksi jos korkea, pitkä pelaaja lähtee tiputtaa hirveästi osumakohtaa alemmas, niin se voi mennä aika epäluonnottomaksi se lyönti. Eli niin kuin moni tommosia pikkueroja kannattaa aina miettiä ne, että kääntää ne vahvuudeksi. Breikki huutaa Padelhausen pojille. Sitä tarvittaisi, jotta pysyy ensimmäisen erän taistelussa voitosta mukana. Sieltä muutama fiba nytte. Vuoriselle 30-0. Joo, täällä rupeaa olemaan kyllä silleen yleisö, että finaaleihin kannattaa tulla ajoissa varaa omaa paikkaa. Että täällä rupeaa oikeasti olemaan kohta loppuun myyty. Mitenhän lippuja tänne ei myydä, vapaa pääsy toki. Piste jatkuu. Siinä nähti ensimmäinen Engströmin smässi, jonka Aarnio sai hyvin kyllä puolustettua. No kyllä se smässi on, mutta ei mistään viivalta hän ei sitä varmasti lähde lyömään. Joo. Vaan helppoon palloon. Wow! Wow! Yleisö syttyy, Henri Aarnio. Huikee, ensimmäinen blokkaa tän ja saa sieltä tosi vaikeeseenkin palloon. Ja Hyvällä kierteen lähtee ja pallo nousee tuolta sivusta yli. Kyllä, viivan kohdalla taaksepäin liikkeestä. Hyvä lyönti, tasan 30. Iso pallo. Vuorinen puolustaa solidisti. Hyvin liikuttaa Dob. Sieltä! Loredo hyökkää, mutta Aarnio nappaa palloa ja sijoittaa sen kulmaan ja näin. Kaksi breikkipalloa. Se oli hieno. Oikein tuommoinen reaktio. Blokki. Siinä kääntää kapopeli aaruutuun. Pysyykö? Pysyy juuri ja juuri. Mites tää? Oi! Henri Aarnio nappaa sieltä breikin. Tuollainen hidastettu lyönti oli kyllä hieno lyönti. Ai että. Aivan huikeet pisteet. Ja näin hei. Saatiin se murto. Tilanne 4-4. 4-4.
Siinä oli kyllä Arniolta upea game. Joo, mies otti sankarin moodin päälle ja sit mentiin 4-4. Siihen varmasti riittää tunnetta myös toisessa välierässä, missä pelaa Guillermo Demian Maksöval ja Hyrkkönen Huttunen kaksikkoon vastaan. Se on ihan Suomen kärkikamppailu siis. Siinä lähti Loredo hyökkäämään. Ei ollut kaukana toi saanut, mutta niin sanottu kärkkäri ja näin piste Padelhausen kaveri. Joo, hän näkee siinä tilaisuuden venyttää ja ei ihan yllä. Hieman pitkä syöttö. Aika hyvä palautus verkkonauhaa hipoen jalkoihin. Tasan 15. Ja sieltä lähtee. Gabo blokkaa. Siin lähti Arnio hakemaan hyppysmässiä. Joo, se oli vielä vähän tommonen padeliin vähän vieraampi. Näyttää aika sulkapalloiskulta. Joo. Melkein monesti padelissa, jos puhutaan hyppysmässistä, niin se on, että hyppäät yhden jalan päällä. Kyllä. Arniohan pelaa ihan mielettömästi ja pystyy ton myös lyömään 4 metriä aidan yli tosi kaukaa. Ja näin sieltä tilanne 15-40 yhtäkkiä ja 3 breikkipalloa Loredo Engströmiltä. Joo, sit Arnio smashista vielä, että oli vähän ehkä outo ratkaisu lähteä hyppää, koska hän tossa on melkein se omalle puolelle kyllä. Että sieltä breikki takaisin. Vasta murto. Eikö se mene niin, että se ei ole breikki, jos et omaa seuraavaa pidä? Näinhän ne kovasti aina sanoi. Ne padellegendat. Joo, mä itse asiassa tossa just taanoillut yhtä espanjalaista padellekirjaa. Ja siellä oli hienosti sanottu, että koita joka erässä murtaa vastustajasi ja välttää sitten vasta breikki. Mä et okei, tääkin oli. Oliko se joku tieteellinen julkaisu? Ei, joo. Tää oli kyllä. Toi oli kyllä vitsi. Vinkien vinkki. Joo. Mut niin se menee. Niin. Ja näin, nyt on tiukassa tilanteessa kyllä siinä kuvassa olevat vasemmalla Henri Arnio ja oikealla Janne Vuorinen. Paljon mahtuu, tiedätkö, tähän kahteen gameen ihan huikea comeback ja nosto, kova murto tiukkaan tilanteeseen. Ja kyllä. Ja näin sitten taas toiseen suuntaan. Ja nyt pitää taas pystyä murtumaan. Kyllä tää on vaan mahdottoman hieno laji. Tää on todella. Tää on jalo laji suorastaan. Eikä tää taas kun 4 pistettä ja taas homma jatkuu. Ai sieltä! Heksu Arnio! No, tää muuttaa ihan täysin kun peli saa hakea ulkoa ja Arniokin oli siellä puoli sekuntia ennen kuin joo, se pallo sinne tuli. Olisi voinut pullakahvet vielä vetää. Hienosti lyö jalkoihin Loredon tuon lyönnin. Kyllä. Ja tämähän on ehdottomasti Arnion vahvuuksia, että lähdetään heti paikan tullen tuonne blokkaamaan. Katsotaan miten Gabo sitä sudokuun ratkaisee, mutta toihan on yksi ase, että lyö sinne jalkoihin. Leveäksi meni, näytti ainakin Engström heti. Tästä nähdään hyvin. Kyllä. Jaa, se näin on. Näin se on. Hieman leveäksi menee ja näin. 3 eräpalloa.
Loredo Engströmille. Hyvin puolustaa Arnio. Tunnetta, sieltä tunnetta. Karkaa ja toi totta kai harmittaa totta kai virheeseen lopettaa erää ja siitä kuvalla tuuletuksen Loredo, mutta no, Vuorinen on kyllä semmoinen viilipytty ja hän tuntuu aina, että ei kyllä hirveästi niinku stressaa tuolla ei, kentällä, kyllä, että ei, et tuskin siis toi kyllä vaikuttaa mihinkään seuraavaan erään. Ei varmasti, ja se on monesti vaan enemmänkin se tuulettaminen, niin itsen ja oman pelipariin sytyttämistä. Kyllä. Ei niinkään vastustajan provosointia, vaikka tietyllä tavalla on se jossain määrin vähän sitäkin. Totta kai, ja varsinkin jos on tuttuja vastustajia ja tietää ehkä, että sillä pystyy ehkä vaikuttamaan, niin kyllä sitä sitten varmasti niinku niin, hyväksi ja siis käytetään. Kyllähän. Ja se kuuluu lajiin, että jos katsoo vaikka World Padel Touria, niin ihan samalla tavalla siellä niinku vastustajan virheitä myös tuuletellaan. Et vaikka joku voi kokea sen ehkä jotenkin epäkunnioittavaksi, mutta niin se on. Auttaas. Mahtava lyönti Janne Vuoriselta. Mä väitän, että jos Vuorinen Aarni osaa hieman virheitä pois ja jatkaa samaan malliin muuten, niin mennään kolmanteen erään vielä. Jep. Ja ehkä heidän pitää saada nyt tässä erässä oikeasti vielä enemmän tuota. Gabo on pelannut tosi hyvin, niin on Dob. Pitäisikö se saada sinne painetta? Sinne B-ruutuun. Janne pääsee enemmän operoimaan. Siinä meni tosi lähelle Engström. Ai, siinä Loredo oli varma, että pallo tulee ulos sieltä. Meni ulos ja näytti Engströmille, että tuu auttaa siihen. Niin. Se ei mennyt. Mut on se tekee, kun saa hakea palloa ulkoa, niin sit saattaa tulla just näitä. Kyllä. Harvinainen puolustusvirhe Loredolta tällä kertaa, tilanne 40-0, vahvasti aloittaa. Kyllä, mä luulen just näin kuin sanoit, että muutamat helpot virheet pois Vuorinen ja Arniol kaksikolta, niin kyllä musta tuntuu, että se oli kuitenkin se hyökkäävämpi osapuoli tuossa ensimmäisestä erästä. Puolustaa Loredo. Loredo nauttii puolustamisesta. Joo, unelmaa sitten yksi vielä. Yksi pallo vielä. Kyllä, yksi vielä. Tulispa yksi vielä. Harmitti oikein, ei tullut enää. Joo. 40-15. Näin, ensimmäinen game Vuorinen Aarniolle. Saatiin studio terveisiä Juuso Tapanaiselta, joka eilen Mikki Konttisenkaan hävisi Saska Huttunen Pyry Hyrkköselle. Sekin taisi olla ihan tiukka vääntö, mutta sieltä tuli tämmöinen englanninkielinen mietelmä, että it's not a break until you get broken after, then you break again and finally hold. Ja siinäpä studion miettimistä.
se on Juman tuikka. Se on parempi, kun mä en lähde perkaamaan. Mä jätän sen täysin sun vastuun. Ai että, kiitos Juuso. Joo, studion saa laittaa aina tuota. Terveisiä. Siellä Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen on voittanut ensimmäisen erän 6-4, Sjöval, Demi Aniukki vastaan. Tiukkaa, tiukkaa sielläkin. Oh, wow, miten sai Horenovan. Nolla 15. Hyvin antaa painetta. Savonlinnasta kotoisin oleva Janne Vuorinen. No niin, Janne. Janne Vuorinen aloittaa nyt show. 0-30. Siitä Engström paukuttaa. Pitkä, hieno pallo, hyvää puolustamista. Olisi ajatellut lähteä omalla puolella hakemaan tämän. Joo. Siinä varmaan Arni on vähän yllätty, että se pallo lyötiin ulos. Mm, kyllä. Mutta aikaahan sinne olisi ollut mennä. Olisi ollut mennä. Hän lähti ihan hyvin liikkeelle, mutta ei tällä kertaa. 15-30. Puolustaa Engström. Oi. Capolo Redo. Taistelee, haluaa itse lyödä noita yläpalloa ja oli kyllä oikea kääntö pienellä kulmalla toi viimeinen. Joo, ja tasan 30. Joo, siellä Arni on sen verran käsi hiko, että käydään ottaa vähän pyyhkeestä. Pyyhkeellä enimpiä kosteuksia pois mailasta. Tasan 30. Hienoa padeli. Siitä pitkäksi lobbya näin. 40-30. Hyvä nousu tähän gameen on tekemässä. Joo, ne kaksi ekaa pistettä näytti just, että Vuorinen otti peli haltuun siihen. Loistavaa. Feikki smashillä Arni ottaa sit pinna ja näin mennään golden pointtiin. Breikki pallo samalla. Joo, toi kun hän on lyönyt monta kertaa sen pallon tonne ulos jo tossa vaiheessa, niin nyt kun saa hakea ulkoon, nyt se vähän antaa Gabollekin sen pienen epävarmuuden, että mitä hän sieltä tulee ja mihin pitäisi sijoittua. Hyvän näköinen lobby. Näin. Sieltä breikki. Siinä Engström löi tuohon keskelle, mutta niin, siinä kerkesi Vuorinen hyvin painaa pallon tuonne jalkoihin. Joo, ja siis tähän oli niinku lyöntinä, Engströmin lyönti, jos huomaisin, niin tämä tuli ihan keskiviivan tienolta, että hänhän oli B-ruudun puolella. Tässä näkyy, mistä hän löi sen. Niin pitkä matka verkolle. Niin, hän löi rauhallisena sen tuonne keskelle. Tuosta on aika paha laittaa sitä tuonne reunaan, että lyönti ei sinänsä ollut välttämättä huono, mutta sitten siinä on vielä Vuorisella kämmen. Mm, kyllä. Hän pystyy hyvin lyömään sen tonne. Et ehkä mä jopa ajattelin,
et jopa ehkä Gabon pallo siinä mielessä, että sitten, koska Dobby pelasi siihen tilanteeseen mun mielestä oikeasti hyvän lyönnin. Kyllä. Sitä varmaan, sitä sudokuu siellä tällä hetkellä ratkotaan. Käydään keskustelua tuosta äskeisestä pallosta selvästi. Kyllä. Tasty play hard, paidat päällä. Et mitäs, mitä olisi pitänyt tehdä? Ja näin hei, Arnio, Vuorinen breikki johtaa 2-0 ja pääsee syöttää seuraavaksi. Joo, mä luulen, olisiko siellä joku pieni haava tullut tai jotain, kun yhdessä tilanteessa Arnio heittää. Totta muuten, joo, näköjään. Joo. Kämmene siellä. Verta tulee. Nysän kanssa koitetaan sitä sudokuun ratkaista. Nämä on joskus pahoin, jos tulee johonkin hyvään vaiheeseen, tuleekin peli keskeytyy hetkeksi. Mm. Kumpi käsi? Oliko se vasen käsi? Ei ole, ei ollut mailla käsi, joo. Taisi olla näin. Vieläkin siellä keskustelee Gabo ja Dobby. Mä luulen, että siellä on aika paljon riittänyt analysointia tässä vaiheessa. Mm. No, onneksi ei ole toi, onneksi ei ole mailla käsi, mutta katsotaan miten käy. Siellä on nyt tulee apuja ja laastaria hieman Arnion vasempaa käteen. Näit sen tilanteen, missä meni? Osuiko hän tuonne verkkoon? Se oli siinä tasan 30 tilanteessa varmaan. Kun se 15-30, sitten Gabohan, siinä tuli se verkko-osuma, sitten Gabo löi sen rystyalakierteisen tuonne rautaa, mihinkä sitten Arnio vielä yritti vähän heittäytyä. Joo. Ja mä luulen, että olisiko siinä vahtanut sitten tulla. Se voi hyvin olla. Loredo vaihtaa tässä vaiheessa paidan, kuivaa paitaa päälle. Joo, ei ollenkaan huono veto. Ei. Siitä tulee kummasti semmoinen pikkuinen freshi olo. Toinen olisi vaihtaa sukkia. Itse tein jonkun verran sitä. Okay. Anna matsia. Joo. Se tuo pitää jotenkin koittaa. Joo. Kannattaa koittaa. Näin, peli päästään jatkamaan. Tosiaan toista erää mennään. Vuorinen Arnio on 2-0 johdos ja heillä siis breikki. Ja syöttämään Henri Arnio. Hyvää miekkailua. Hienosti puolustaa Engström. Se! Siinä ehkä vähän epäonnistus. Mässä ei lähtenyt ihan parhaalla tavalla, mutta hienosti. Toi ei ole helppo lyönti, minkä Loredo esittää. Tässä nähdään hyvin. Sieltä rysty näpyllä ja niin sanotusti yläriman kautta yli. Ihan tosi tosi pienestä kiinni. Kyllä, ja tosiaan se isku ei tullut ihan niin kauas tosta verkolta, että se on joskus vaikea sit lyödä toi, jos ei se olekaan riittävä. Mutta kuitenkin melkein tossa tapauksessa saat mennä lyömään kaveri vastustajan puolelta. Mm. Niin, että jos se pallo ei tule riittävästi, niin tota lyöntiä ei oikein voi lyödä. Kapo tulee hyvin auttamaan. Tämä on mun mielestä lyönti, minkä Vuorinen voi lyödä monta kertaa putkeen. Siinä jää auttamatta vajaaksi lobi ja Arnio käy iskeä pallon. Hyvä piste nähtiin. Joo. Pitkä ralli. Tasa 15.
siinä vähän huono osuma palloa, jää selkeästi verkkoon ja näin 15-30. Hyvä kämmen voi olla nyt siinä molemmilta ja tuottaa semmoisen sopivan paineen sinne. Tasan 30. Siinä vähän karkaa Vuorisen nimikkolyönti. Joo, siinä oli kyllä hyvä paikka antaa painetta, pääsi aika hyvästä asennosta ja lähdet lyömään. Mutta näin, kaksi breikki palloa ja Loredo Engström on tulossa toiseen erään mukaan. Oi, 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 kun lyö hienosti. Hienosti Aarnio. Tässä gameissa on ollut nyt vähän havaittava sitä, että A-ruutu, Engström saa painetta pikkasen enemmän. Joo. Näin Loredo haluaa ottaa itselleen golden pointin. Syötä, hyvä palautus. Joi, sieltä niin. Aarnio painaa. 3-0. Painaa pallon 3-0 ja Engströmiä päin. Joo, toi on vaikea toi Vuorisen lyönti. Harva pelaaja lyö sitä noin solidisti tuonne koko ajan tuonne raudan juureen. Ja tuossa nähtiin mun mielestä selkeästi, että Dobb oli vähän vaikeuksissa sen kanssa, kun joutuu ottaa sen puolivolleyna. Tai sitten pelaa sen sieltä raudan jälkeen. Niin se tuntuu niinku toimivan nyt tosi hyvin. Et musta tuntuu, että hänen lasipuolustaminen on sitten, siellä hän on aika niinku kotona. Joo. Puolustaa hyvin sieltä. Sama fiilis toi. Hän on nyt vähän ongelmissa just tonkaan, että hän miten päättää sen, että lähteekö ottaa sitä kämmenellä ennen sitä häkkiä vai sitä vasta häkkiä. Niin. Molemmat on niinku silleen haastavia. Joo, ja sitten aika vähän myös on nähty sitä, että hän sun tulisi. Ei muista, että olisi eilenkään meinkään pelissä niin hirveän monta kertaa tullut tosi hyvän suoraan niin blokkaamaan. Esimerkiksi tuolla, kun Aarnio tulee niin tosi lähelle verkkoa. Hän ehkä tekee sen, että ne, mitkä hän ottaa ilmassa, niin on syvälle meneviä pandeita, viboraa, että hän ei ehkä juokse päättömästi tuonne blokkaamaan. Että sitä kyllä. Arvoin näkee. Mutta tämä just sieltä sudokuun ratkotaan ja sitä ei yhtään tiedäkään, että koska se muuttuu taas. Kyllä. Sieltä kävi Loredo antamassa halin Engströmille voimaa siitä ja nyt pieni muutos, Engström otti lippalakin pois päästä. Jälleen samalla tavalla. Ehkä se kämmen peruslyönti ei Engströmin vahvuus ole. Se on tullut nyt virheet jonkun verran myös. Joo. 0-15. Siinä on Cabo varoittaa, että sieltä tullaan ja sen jälkeen Engström päättää, että nyt lyödään sitten täysiä päin. Kova vibora. Joo. Tasan 15. Oh, pelis. Hyvä lobi. Hyvä, sai hienosti. Kontra Chiquita. Joo. Sitten karkaa napsun pitkäksi. Siinä oli kivasti liikkynyt vastaan Engström töhön ja koitti napauttaa sen siitä, mutta ihan ei mennyt yli. Ja mä katsoin sen, mä en tästä tolpan takaa nähnyt, onko se menossa yli, mutta se askellus Engströmin sen lyönnin jälkeen oli sen näköinen, että
että se menee yli. Se näytti siltä, mutta se ei ihan ei mennyt, jäi tuonne yläkulmaan. Hyvin oli Arnio siihen hereensä. Näin. Näin, 15.40 ja nyt on tiukka paikka kyllä Loredo Engströmillä. Nyt hieman on haasteita Engströmille. Loredo koittaa luoda siellä uskoa parinsa. No ja nyt musta tuntuu, että Vuorinen ja Arnio saa sen paineen tuonne Engströmille. Tunteen nahoissaan niin sanotusti. Ei, nyt ei Gabolle ei käänny palloon. Ei. Yes. Ei, se on nyt. Nyt se on ehkä enemmän sitä, mitä he ennakkoon puhuu, että miten pelataan. No näin, 4-0 on siellä. 4-0. Nyt on aikamoinen sudoku ratkaistavana Loredo Engström. Saa nähdä, miten ratkaisee. Neljä nolla. Lähtenyt siihenkään rätkyttää Gabo. Hyvin puolustaa. Nyt on hieno pallo menossa. Olipa hieno pallo ja siinä oli kyllä Loredo ollut paikka ratkaista, mutta ei saanut tällä kertaa. Ratkaistua ja hienosti puolusti Arnio Vuorinen ja sen jälkeen Vuorinen napauttaa pallon Loredoa päin. Joo, siinä tulee taas toi, saa hyvän lobin tonne aruutuun ja Engström pelaa ton lyönnin tonne keskelle. Ja Vuorinen on siellä sitten taas laittamassa Chiquitaa sinne tällä kertaa alakierteisenä. Pallo menossa. Siinä karkaa. Olipa hieno pallo. Pakko sanoa, tuossa kun Engströmillä oli hieman vaikeeta, niin siinä voi pari reagoida monella tapaa. Ja kyllä omasta mielestä ainakin Loredo luo kyllä hienosti niin kuin tsemppaa ja luo uskoa siihen ja auttaa. Joo. Noin se pitää. Siinä voi myös reagoida jotenkin muuten, mikä ei välttämättä ole hyvä asiasta. Joo, ja sitten se homma lähtee menee ihan reisille. Sinne ei kerkiä. Heksu laittaa pallon pihalle ja tilanteeksi 30-30. Nyt menee toinen erä kyllä vahvasti Vuorinen ja Arnio. Kyllä. Kontrollis. Hyvä volley sinne syvälle. 40-30 ja siinä Engström ei ihan sit saa sitä puolivolleja pelattua. Näin karkaa palautus. Palautus leveäksi, tilanne 5-0 tokassa erässä. Nyt ollaan vahvasti menossa siihen kolmanteen erään kyllä. Yllättävä tarinankäänne tämän ensimmäisen erän jälkeen. Tuntuu, että tämä on ihan niin kuin päinvastainen erä suorastaan. Kyllä, mutta kyllä se siltä näyttää, että Engström on saanut nyt enemmän painetta ja sieltä on myös sit tullut vähän virheitä. Nostanut tasoa. Kyllä, ja siis mun mielestä muutamat kuviot tuossa, että Arnio ja Vuorinen on saanut lobia tonne
keskelle, mihin sitten Engström on mennyt. Hän aika usein lyö just sinne keskelle ja Vuorinen on ollut sitä haistelee tosi hyvin. Hän on siitä saanut tiputettua sen Chiquitan tuonne A-ruudun raudan juureen ja Engström joutuu liikkumaan, vaikka se nopea onkin, niin tosi pitkän matkan siinä. Ja samalla sitten he pääsee sieltä vasta hyökkään. Yksinkertaisesti he on tehnyt vähemmän virheitä tässä toisessa erässä. Ja nyt sitten Gabokaa ei ole kuitenkaan semmoinen pelaaja, että hän koolaisi jonkun paikan ja laittaisi Vinneri Viboran tai menisi lyömään iskulyönnin omalla puolelle. Hän on enemmän just se, kun työstää niitä pisteitä. Ei vaikea nähdä, että Gabokaa yhtäkkiä alkaa voittaa pisteen niin. Tosta vaan. Niin, että lähtee ottaa isosti riskejä ja koittaa tehdä ne pisteet. Hän ei ole sen tyylinen pelaaja. Että se voi kostautua kyllä sitten, jos niin lähtee tekemään. Niin. Mutta mielenkiintoista nähdä, kun hän alkuun sanoikin, että tykkää ongelmanratkaisusta ja koitetaan vähän muuttaa strategioita ja muuta. Niin katsotaan, jos me nähdään jotain. Meillähän niitä on vaikea niin kuin nähdä tässä. 0-5. Toinen erä. Ei kai mikään ihme, vaikka toi toinenkin välierä menisi kolmanteen erään. Siinä Huttunen Hyrkkönen voitti Sjöval Demjanjukin ensimmäisessä erässä 6-4. Engström syöttämään, 0-5. Se oli vähän, jotenkin näytti vähän turhautuneelta ratkaisulta. Oli kyllä lähti. Selkeästi kauimpaa, mitä on tähän mennessä Engström lähtenyt smashaan. Joo, mä luulen, eilen ei lähtenyt kertaakaan tuohon. Joo. Tämähän olisi ollut ihan arniolliseen. Kyllä. Namupala suorastaan. Nyt lähtee Loredo isosti auttamaan. Joo. Niin, Loredo pelaa nyt iso tontti, joo. Oli hyvä Bahera lyönti kyllä. Henri Aarniolt meni hyvin tuossa matalaksi ja sieltä lähti. Upea lyönti, mitä Engström ei saanut enää takaisin. Mutta joo, siinä Loredo pelasi kyllä iso ruutu. 0-30. Ensimmäinen stoppari tänään. Joo, mä luulen, varmaan Loredo ei enää ihan niin nopea, mitä hänkin on ollut. Kaiketi pelannut silloin ennen World Padel Tourin aikaa, niin on pelannut joku sen tovi ainakin jotain ammattilaiskiertoa, että onko se sitten silloin ollut Pro Padel Tour vai mikä sen nimi sitten on ollut. Kyllä. Näin mä muistelin. Joo, hän on 84 syntynyt. Joo. Näin, 30-30 siinä lähti Loredo ottaa ratkaisun viittaan smashillä. Hyvä volley Engströmiltä. Kyllä. Kaksi geimi palloa. Kavennus yhteen viiteen. Joo, siitä hieman varmasti itseluottamusta ja virtaa. Edelleen aikamoinen vuori kiivettävänä tässä tokaserässä, mutta game kerrallaan. Tilanne siis 5-1 Vuorinen Aarnio syöttämään toisen erän voitosta. Yllättävän paljon Gabo. Ehkä hän pelkää nyt vähän Aarnion iskulyöntiä ja hän on pystynyt sitä Aarnio siis lyömään kaukaakin tuolta sivusta yli. Niin sitä mä tässä mietin, että aika paljon Gabo pelaa linjalobii tuonne just A-ruutuun, että jos tässä ehkä vähän on Dobo ollut pulas, niin mä näkisin, että olisiko hänen syytä vähän haastaa enemmän crossia. Koska sit jos sä pelaat tuonne sen... Joo, kyllä, varmasti näin. Et jos ehkä haluu itsekin sit peliä mukaan enemmän totta kai, niin voisi pelaa linjaan. Ei, anteeksi, crossi. Niin, nimenomaan.
0-30. Aggressiivinen Janne Vuorinen siinä. Lyö kovaa vibraa. Loredoa päin. 15.30. Tasan 30. Sieltä helppo virhe Loredolle. Ja näin, kaksi eräpalloa Aarnio Vuoriselle. Joo, nyt on tässä kahdessa viimeisessä gameissa Loredo Engs on päässyt kuitenkin ihan eri tavalla tähän mukaan. Kyllä. Ja sieltä Vuorinen naulaa toisen erävoiton Padel Housen miehille. Arnio Vuorinen tasoittaa tilanteeksi 1-1 ja mennään. Kolmas erä ja Cupra Finnish Padel Tourin kolmas erä pelataan totutusti pitkänä ja taitaa tulla uudet pallot myöskin. Nyt on meidän molempien veikkaukset yhtä lähellä. Niin, no se on kyllä totta. Se on kyllä totta, mutta joo, tosi mielenkiintoista nähdä, mitä Loredo Engström muuttavat, koska jotain, 6-1, jotain pitäisi muuttaa. Niin, tämä on just, että kaveri tai Arnio ja Vuorinen alkoi selkeästi tekemään vähemmän virheitä. Ja he oli kuitenkin myös ensimmäisessä erässä, minkä he hävisi 4-6, niin oli se hyökkäävämpi osapuoli. Kyllä. Et sillä lailla, mä en tiedä pitäisikö sieltä Loredon ja Engströmin löytää vähän jotain hyökkäävämpää vai muuta. Et se, he pohtivat siellä nyt sitä. Tervetuloa takaisin Cupra Finnish Padel Tour. Viides osakilpailu ja miesten välieräottelu. Tiukassa tilanteessa kolmannessa erässä syöttämään ruotsalainen Dob Engström. Näköjään tällä kertaa Engströmi vaihtanut paidan nyt, punainen paholainen. Joo, paidat vaihtuu ja kyllä. Jos tästä tulee vaikea alku, niin mailat voi vaihtua. Sekin ja voi eri olla. Värit. Ja mikä toi Loredon maila muuten on? Se on varmaan toi hänen oma tuota brändi. Joo. Hyvin viimeistelee siinä Loredo. Kyllä. Toi ei ole helppo paikka. Tos nyt sit Arnio taistelee tän. Ei saa winneriä siihen aikaiseksi. Sit yllättävän vaikea väli viimeistellä toi. 30-0. Siinä karkaa pitkäksi 40-0 tilanne. Hyvin aloittaa Loredo Engström. Tyytyväisen näköisenä myhäilee Loredo. Se on jännä, miten tuommoisen pitkällä tauollakin niin kuin peli voi muuttua. Et tuntuu äsken, että Arnio Vuorinen dominoi. Toki tämä on nyt ensimmäinen syöttövuoro vaan, ettei mennä asioille edellä. Näinhän se on. Sehän voi mennä ihan päällä alleen kääntyä. Kyllä. Toi on hyvä toi Engströmi rystyvolleen. Näin siinä karkaa ja tilanne 1-0. Sieltä sit henkee. Ja toi on tosi iso toi eka game. Tietysti sä häviät ihan pystyyn erään ja sit sä lähdet syöttää seuraavaa. Niin kyllä. Se vetää mieleen väkisinkin matalaksi, kun aloitat uuden erään puhtaat pöydältä kaveri heti breikkaa. Kyllä, siinä voi selkärangaa. Ranka naksuu, mutta näin tilanne siis 0-1. Janne Vuorinen syöttää. Gabo hakee sen yllättävän kulman. Jotenkin mä itsekin menin vähän tohon ja Vuorinen oli, katos nyt tää, katso, ajattelee, että tulee ihan muualle. Ei varmaan ajattele, että tulee tonne selvästi. Kyllä. Täydellinen kovuus ei tullut lasista hirveästi niin pois. 0-15. Olet moni Suomen pelaaja olisi tohon niin kuin räppässyt kova. Hieno palautus oli Loredolta siitä.
pallo päättyy Engströmin helppoon virheeseen tasa 15. Loredo hakee vielä hyvin ulkoa. Siinä oli sen verran lähellä sitten Loredo. Tän hakee hyvin. Jännä, ei lähtenyt iskemään. Eikö vieläkään? Siinä oli kolme. Kolmisen paikkaa, mistä olisi voinut iskeä. Et nyt on kyllä mielenkiintoinen pallo menossa, joka päättyy kuitenkin volleyn virheeseen Arnold, mutta mä katsoin, että se pystyy Gabo laittamaan pallon 4 metriä yli. Ja vähän yllättäen lähti vielä palloon niin kuin painaa kenttää. Siis. Tai jopa omalle puolelle, ne oli kuitenkin niin siis läheltä, että oli onko käsi kipeä vai mikä, mutta saattaa hyvin olla, ei sitä hyvin ikinä tiedä. Mm. Vaikka pelityyli on semmoinen rauhallisempi silti. Ai, siinä Loredo osuu vielä. Osuu palloa, mutta ei riitä. Ja näin 40-30 tilanne. Vähän epäonnistuu. Loredo saa hyvin haettua vielä. Hieno piste menossa. Iku saa hienosti Vuorinen pallo juston verkon yli tuohon, vaikka Engström oli kyllä tosi lähellä. Niin oli. Mä katson kanssa, että vaarallinen paikka lyödä, mutta jos se noin matalana siihen tiputtaa, niin 1-1. Tiukka game nähtiin. Hyvä ykkössyöttö. Sieltä palautusvirhe. 15-0. Engström näyttää siinä. Kyllä. Ruotsalaiset pelaajatkin osaa palloa moukaroida. Joo, se oli hyvä moukari. 30-0. Joo, siinä vähän epätyypillisesti kaksi palautusvirhettä Muorisella. Näin helposti 2-1 Loredo Engströmille ja siellä samalla näyttää, toinen välierä siltä, on että kyllä toinen välierä päättyi ja vaikutti siltä, että Huttunen Hyrkkönen voitti, mutta no, he voitti ekan erän. Niin. Eli todennäköisesti kyllä. Todennäköisesti. Kyllä. Huttunen Hyrkkönen siis näyttää siltä, että ne menee finaaliin. Kyllä. Saadaan varmasti pian siihen vahvistus, mutta sitten se vähän näyttäisi. Joo. Itsehän ennen turnausta kyllä veikkasin, että tänään. Tämä viikonloppu on Padel Tampereen ja Huttunen Hyrkkösen, että he voittaa tämän turnauksen. Ja siellä tosiaan tuli kurvanappiin tieto, eli 6-4. Huttunen Hyrkkönen voitti Sjöval Demjanin. Pelaa finaalissa kello 17. Sitä ennen naisten finaali kello 15.30. Takaisin tähän otteluun. Siellä 1-2 tilanteessa syöttämään Henri Aarnio.
Ai. Loistava sijoitus. Tässä nähdään rystyly. Täydellinen. Gabo hakee rohkeasti ton, käänsi ton kämmenen tuosta keskeltä. Et tietyllä tavalla jätti vähän sen linjan sinne auki. Lähti rohkeasti sitä hakemaan. Siinä hyvä volle jo kohti kulmaa. Niin sanottu Bermuda kolmio. Loredo luki sen väärin. Tilanne 30-0. Helppo ykkösvolle ja virhe. 30-15. Sieltä niin. Aplodit. Gabo Loredo antaa aplodit ja pyytää yleisöä antaa aplodit myöskin Janne Vuoriselle, joka näki siis Aarnion verkkovirheen. Tässä nähdään. No, on se kyllä ihan siinä ja siinä, mutta niin se Vuorinen sen näki. Tilanne 30-30. Joo, siinä molemmat osoitti heti sen jälkeen. Kai se siihen pikkasen osui. Ja näin, kaksi breikkipalloa Loredo Engströmille. Joo, yllättävä käänne taas. Tuossa on, joo. Kyllä. 30-40. Vau, mikä blokki. Ja sit hakee peruslönni. Hyvin matalana. Siinä isosti pelattu kyllä Gabo Loredo toi piste. Nyt ottaa Gabo sitä roolia, mitä mun mielestä hänen pitääkin tuossa peruutus ottaa. Menee rohkeasti hakee sitä ylälyöntiä siitä, pelaa kämmentä keskustasta, pahadat siitä keskustasta. Joo, ja se yksi blokki oli aika älytön. Se, oli se ei ollut ihan helppo pallo kyllä. Et näin tilanne 3-1. Sä lähtee lyömään smashia Engström pitkäksi tällä kertaa 0-15. Joo, aika yllättävä ratkaisu oli, mutta nyt on toisaalta uudet pallot vielä, 4 gamea vasta pelattu. Kyllä. Et sinänsä niitä voi vähän rohkeammin. Ja hän teki äsken smashilla pisteen sen, missä Aarnio osui verkkoon. Kyllä. On hyvän näköinen lobby. Ai, sinne jää ylös pallo ja näin tilanne 0-30. Siinä oli laadukas pallo ja näin mieleen Gabo tiputti tosi hyvin tuonne Aarnioon. Joo. Ja alkoihin, mihin Aarniohan laittoi sen puolivolleen lobin, mikä oli aivan uskomattoman hyvä lyönti. Ja kyllä. Sen jälkeen taisikin mennä lobi tuonne kattoon. Ai. Aivan ei kerennyt siihen väliin enää saamaan mailaa. Kyllä. Tää olisi nyt iso ottaa heti tämän murto tähän takas. 15-30. Wow, loistava volle. Ensi on kämmenellä tonne Vuorisen kulmaa ja sen jälkeen sitten avaa kentä ihan toiselle puolelle. Näin tasan 30. Blokki. Siinä karkaa selkeästi pitkä pallo Loredolta. Näin siellä hausa kotiyleisö taputtaa. Tilanne 30-40 ja kaksi breikkipalloa Aarnio Vuorisella.
niin hienosti puolustaa Arnia. Ai sieltä loistavalla blokilla, ei ole Loredo tyytyväinen siihen. Siinä oli se yksi pallo, mikä näytti, että siinä olisi ollut smashin paikka jommalla kummalla, mutta kumpikaan ei sitten oikein mennyt, ja sitten Engström joutui lyömään rystyltseen, ja sen jälkeen hieno blokki Arniolta. Joo. Näin, breikki takas. Siinä oli ihan superviihdyttävä. Kyllä. Ehkä yksi huomio, mikä Engström tehnyt jonkun verran enemmän tässä erässä nyt verrattuna edelliseen, niin kun Vuoriselle nostetaan, hän lähtee vastaan ja menee ihan kiinni verkkoon. Varmaan osittain sen takia, että Vuorinen ei pääse kääntää, ottaa sen kulman pois, ei pääse kääntää palloa tuonne häkkiin. Niin, ja siinä on just niin, että toisessa erässä oli paljon niitä puolivolleja paikkoja. Niin kyllä. Välttää sitten ne sudenkuopat siinä. Kyllä. Aika meininkiä. Yleisö myös hienosti mukana täällä no. Espoossa tänään. Joo, ja mukavasti on yleisöä. Kyllä. Mikäs siinä? Suomen parasta padelia hyvissä olosuhteissa, Padel House. Padel Housella on valtava määrä kenttiä. En nyt muista ulkoa. 33. 33? Joo, 3 tai 30. Se on aika paljon. Joo, sitten on näitä, tää on tää niinku uudempi halli, vähän korkeampi, ja sitten vanhassa hallissa myös, tai vanhemmassa hallissa, missä on siis myös hyvät olosuhteet, niin siellä on sitten reilummin kenttiä. Joo, ja Padel Housella on aina tosi mukava tulla. Täällä on huikea yhteisö ja peliolosuhteet on ihan priimaa ja kentän ulkopuolellekin viihtyy. Kyllä. Hyvin viimeistelee Arnio. Joo, hyvin pelattu siinä. Kotiyleisön suosikkaat toi pallo. 15-0. Siinä yllätti Engströmin kyllä täysin. Vuorinen. Joo, ja siis toihan näytti just semmoiselta paikalta, minkä Vuorinen saattaisi pelaa tuonne raudan juureen tai sivulasin juureen. Ja nyt vähän yllättäen isku sinne. Niin. 30-0. Siinä oli hyvä paikka tulla haastaa. Kyllä. Just noin, jos saat noin matalan peruslyön, niin täälläkin nopsat olosuhteet, niin miksi et nousisi? Mun mielestä fiksu lähtee. Hyvin lyö Arnion jalkoihin. Selkeä pito, Vuorinen Arnion. Ja kyllä musta tuntuu, että nyt näyttää vähän siltä, että vasen ja oikeakätinen, niin molemmat kuitenkin lyö tuolta linjalobeihin tosi hyvin tiputtaa noihin raudan juuriin. Kyllä. Et jopa ehkä helpommin tai enemmän toimii lobit tuohon keskelle. 3-3. Hyvin puolustaa Engström Loredo. Sieltä niin, sieltä molemmat halusi tulla tuohon palloon, mutta Engström sen lopulta löi. Tää ei aivan mene, ja Kapo saa hyvin. Aivan ei saa ton jälkeen enää. 30-0. Saa Loredo vielä kaivettua sen ja Arnio pääsee hyvään paikkaan lyömään kämmen volleyt ja nyt pikkasen suhahtaa ja pallo lähtee leijaille aina takaseinään asti. Kyllä, 40-0.
Se lähti kattoon. Se lähti kattoon ja kovempaa. No, mutta se oli hienolla hypyllä vielä. No, mutta se on kiva varmistaa, että se varmasti menee tuon 4 metriä aina yli. 40-15. Leveä syöttö. Oi. Se lähtee aika pitkälle tonne katsomoon. Ei olisi ollut kyllä haettavissa. Ei. Hieno lyönti Vuoriselta. Tämä on mun mielestä mahtava Vuorisen pelaamisessa, kun se pystyy olemaan niin yllättävä. Mm. Väli saattaa lyödä tosi monta kertaa sen rauhallisen tonne raudan juureen, mutta sitten sieltä tuleekin yllättäen toi, ja toikin oli melkein viivan päältä. Kyllä, ja se on tosi tärkeää, että pystyy vaihdella sitä lyöntiä. Joo, ja nyt ollaan takaisin aika lähellä. Siinä menee. Bien Gabo. Joo. Hyvä pahda. Kyllä. Tulee sen verran kovaa ja tuohon päin, että vaikea blokata ja siitä pallo takka seinää ja näin 4-3 tiukoissa merkeissä edetään miesten välierään kolmatta erää. Ja nyt. Miltä tuntuu nähdä oma pärstä mainoksissa tuossa noin? Ei, mitä on komea suojateippejä, niitä voitte tilata Padel Nationin verkkosivuilta. Tosiaan kustomoidusti voi niitä tilata erilaisiin. Kyllä. Näin, tilanne siis 3-4. Nyt on kiire. Hyvin puolustaa Loredo. Tässä vähän tunnusteleva hetki tässä. On kyllä. Tuo iso piste. Iso piste menossa. Todella iso. Kapo. Ai, aikamoinen lyönti. Ei totta tuolta poimita niin vaan, että kyllä se aika hyvin tippui tuonne maahan. Kohta nähdään. No, tässä on tätä Padelin hauska elementti, mitä nyt nähtiin. Että oikein tämmöistä tunnustelevaa ja haetaan. Kyllä. Armoja suorituksia. Hidastetaan väliin vähän pallon vauhtia. 15-0. Siinä vaikutti siltä, että Engström katsoi, että Loredo ottaa ton keskipallon, mutta sitten tulikin kiire vielä. Loredo ei ottanut palloa. Niin. Joo, mun mielestä Gabon pitäisi ehkä jopa ottaa toi pallo. Mm. Et totta kai Engströmillä tos hyvä rysty, ei siinä. Mutta nyt kyllä mä näkisin, että Gabon on kuitenkin tässä se kaveri, kun ottaa rooliin. Nyt. Oi. Sieltä. Jäikö, taisi jäädä sisäpuolelle. Joo, jäi sisäpuolelle. Mä luulen, että jos olisi tullut oviaukos, katos. Mä luulen, että se olisi tullut siihen Engströmin lapaan. Nyt joo. Se verran osui tuohon rautaan, että se... Kyllä. 40-0. Noin, siitä helppo virhe ja näin. Arnio Vuorinen 4-4. Rinta rinnan mennään. Nyt eletään sitten niinku isoja hetkiä matsissa. Kyllä. Kumpi pystyy pitämään oman tason tai jopa nostamaan sitä. Tiukat paikat. Dob Engström syöttämään. Hey.
puolustaa Vuorinen. Hieno pallo menossa. Ai sieltä loistavasti. Ai nyt taisi sattua vähän Engströmiin myöskin. Hienosti viimeistelee Arnio ton pallo. Tästä nähdään, mitä siinä taisi osua tuonne häkkiin. Nyt se Vuorinen. Hän piti aikaisemmin jo sitä kylkeä. Kesken pallo, ei mihinkään häkkiin osunut siis vaan. Piteli rintaa. Ai. Kramppaako siellä joku tai... Se voi joo, siltä se ehkä vaikuttaisi. Joo, se aika viheliäinen, kun se just tuonne vatsaan tai tuonne syviin lihaksiin joku kramppi iskee, mutta joku hän piti siinä jo aikaisemmin. Kyllä, kesken pallo. Katsotaan, onko pieni medical time out. Siltä vähän vaikuttaisi. Joo, tuossa voi olla vaikea. Paljon medicali on? Onko se 5 minuuttia? Mä en tiedä. Mä en tarkalleen muista, mutta siis... Jotain Lorido kävi sanomassa äsken Nysselle. Joo. Että tossa aika vähän varmaan on keinoja saada tuommoista jotain. Me ei toki tiedetä, että mikä siellä on. Voihan siellä olla vaikka vatsakipuja tai lihaskramppia, mitä vaan. Suolaa. Peli jatkuu. Nolla 30. Jännitys tiivistyy. Nyt on vähän tiukka paikka Loredo Engströmillä tällä hetkellä. Sen sijaan erinomainen mahdollisuus Vuorinen Arniol breikkaa. Kahden käden rystyy vähän yllättäen Cabo käyttöön. Iso piste menossa. Ottaa tempoa pois. Sieltä Vuorinen saa sen pisteen tehtyä ja näin tilanne 0-40 eli 3 breikkipalloa. Vuorinen Arniol. Vahvasti näyttää siltä, että tämä olisi nyt lipsahtamassa sinne Vuorinen. Joo. Arnio 2-3. Nyt miekkaillaan. Ja sieltä Arnio painaa ja ottaa tuommoisen pienen rantioheilutus tuuletuksen siihen myöskin. Painaa hieno miekkailun päätteeksi breikin ja näin pääsevät syöttämään ottelun voitosta ja finaalipaikasta. Finaalipaikasta tosiaan finaalissa tarjolla reilu määrä Certina Ranking pisteitä. Ja 1000 euroa voittajaparille myöskin. Eli ihan... Joo. Ja vastaan siellä saa Saska Huttusen, Pyry Hyrkkösen. Kyllä. Ketkä osoitti hyvän matsin tuolla toisessa miesten semifinaalissa, mitä nyt ei tässä nähty. Ja siellä voittivat luvuin 6-4. Joo, kyllä, juuri Cheval Demieniuk. Kyllä, mutta tämä me ollaan nähty aika paljon jonkun verran breikkejä tässä pelissä. Ja peli on vielä kesken. Mutta nyt Loredo Engström pakko breikata. Loredo Engströmin seura näyttää olevan Repadel. Se kuulostaa näin suomalaisinkin korvaan. Repadel. Joo. Kyllä. Toimii.
Loredo käy luomassa vielä uskoa. Usko Engströmiin. Pitkää pallon päästä heti nauttii. Sieltä ensimmäinen piste Lorna. Naulaa rystypallon häkki. Joo, tää on aina tosi iso tää eka piste tässä. Ja kyllä, eten kestää tolleen kauan. Niin. Jep. Kyllä, 0-15. 0-30. Jokainen, ketä padellia on pelannut etenkin kisamatseja, niin varmasti tietää, että se matsin naulaaminen ei aina ole se kaikkein helpoin juttu. Kyllä. Pääsee vasta hyökkää. Ei pääsekään vasta hyökkää. Gabo on todella hereillä. Kämmen volleen sinne. Kyllä, tekee hienosta pisteen. Kyllä. 0-44 breikkipalloa takaisin. Kyllähän tästä matsi saadaan vielä. Kyllä. On tää kyllä. Ei, itse asiassa oli Engströmin lyönti. Oliko? Joo, taas ihan mä katsoin väärin. Joo. Mä en katso itse väärin. Hyvä puolustus Loredolta. 40-15. Kolmen pisteen päässä finaalipaikasta. Arnio Vuorinen. Vuorinen pääsee viljelle tuota, mikä hän pääsee jatkuvasti tuon. Puolustus. Okei! Okay. Ai! Herranen aika. Siinä oli vaikea tilanne. Loredolla, mut upeasti selvittää ja sieltä painaa blokilla pallon Arnio ja Vuorisen välistä ja näin. Tilanne 5-5. Siinä oli siis Engström aivan uskomaton puolustus. 4 palloa putkeen ja joo. Tämähän kutkuttava tätä kattoa. On hieno matsi, hieno matsi menossa. Niin kuin sanoit, naulaaminen on usein se vaikea ja nyt se kostautuu. 15-0. Syöttö leveäksi. Semmoiset vibat, että Gabo on entisenä kisapelaajana ja pitkän linjan parilistina varmaan aika monessa liemessä keitetty. Musta tuntuu, että hän pystyy olemaan myös näissä tilanteissa aika solidi. Joo, kyllä. 30-0. Näin. 30-15. Toi mun mielestä toimii edelleen, että Vuorinen saa ylälyöntiä tuonne Engströmiin kämmen puolelle, kyllä. Mistä hän joutuu lyömään sitä puolivolleita tai sit ihan normi peruslyönti siitä. Siitä on mun mielestä tullut hyviä tilanteita. Sieltä niin rohkeasti pelaa Engström. Todella yllättävää. Aika flätti smashin. Joo.
ensimmäistä kertaa oikeastaan. Siis, niin, mä sanon, että melkein eka kertaa matsista. Joo. Hyvin Vuorinen oli mukaan siinä kyllä, mutta ei saanut kenttää. 45-15. Siihen Vibora ihan sinne sivulasin juureen. Jo. Ja näin 6-5 tilanne ja seuraavaksi sitten Arnio. Ja äsken omalla syötöllä olisi voinut ottaa pelin himaan, mutta nyt sit on pakko pitää, jotta pääsee tiebreakiin. Kolmannen erä, ratkaiseva tiebreak. Siinä olisi kiva nähdä. Siinä olisi kiima. Todella. Tiukka paikka henkisesti hieman toki, että eka oma syöttö menettää. Nyt sit on pakko se pitää. Mutta tosiaan puhuit tuosta Cabosta. Tiukoissa paikoissa hyvä, niin kyllä vaikuttaa, niin kuin, en ole mikään urheilupsykologi, mutta vaikuttaa henkisesti ihan vahvalta. Joo. Pelaajalta. Joo, semmoiset vibat ja semmoiset pystyy niin kuin aistimaankin hänen kaikista eleistä tuolla kentällä. Kyllä. Omasta tekemisestä ja sitten myöskin miten reagoi niin kuin oman kaverin tekemiseen. Come on, baby. Siis kaikki näin. Kyllä se näyttää siltä, että hän on nyt... Hän on flowssa. Joo, hän haluaa voittaa nyt tämän matsin. Kyllä. Mutta toista mieltä on muun muassa Henri Aarnio, joka nyt syöttää. Näin, 15-0. Vuorinen sai hyvin pallon tuonne häkki, oli vaikea puolustaa Engströmiä. Tossa. Wow. No, hieno volley, loistava volley. No, hyvä syöttö lasiin ja siitä aika oppikirjamainen tyhjään tilaan keskellä ykkösvolley. 30-0. Hyvin. Oli hieno, okay. Hieno haku ensin Arniolta, mutta Cabo oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Toi kai tässä nähdä, niin hienosti saa kyllä tuolta. Joo. Sopivan kovusen vielä tonne kulmaan. 30-15. Eletään ratkaisun hetki. Ihan huikea lobby. Aikamoinen. Saa helpon pallon sieltä ja sit saa tilaisuuden hyökätä ja käyttää hyödykseen. Tasan 3. 2 pisteen päässä ottelu voitosta ja finaalipaikasta Cabo Loredoa. Jos taisi yleisurheilu tai nyt pitäisi. Kyllä, nyt pitäisi ottaa. Pitäisi kyllä tässäkin lajissa voisi ottaa yleisö taputuksella Messi. Tasan 3. Huhhuh, jännittävää. Hyvin. Oi, miten Janne Vuorinen painaa sieltä. Nyt nähdään aikamoisia suorituksia puoli ja toisi. Joo, näytti jo, että tämä miekkailu kääntyy tuohon. Kyllä. Kylmän viileesti. Menikö nauhan kautta vielä? Ei tainnut mennä. 40-30. Okei. Golden point. Matsipallo. Huhhuh. Loredo, Engström. Sieltä nyt antaa yleisö virtaa, kotiyleisö antaa virtaa Aarnio Vuoriselle. Vastaanottaa mustassa Tasty Play Hard -paidassa Cabo Loredo. Matsipallo, golden point. Ah!
Pitkä pallo menossa. Siihen lähtee hakemaan. Vuorinen on siellä oikeassa paikassa. Wow! Wow, mikä piste. Siinä lähtee Engström rohkeasti hakemaan flättismässillä ratkaisua. En tiedä lopuksi, maltti vai koittiksi yllättää, mikä tilanne, ja Lohdendo ottaa syleilyyn. Näin mennään. Ja siinä oli molemmat. Mennään taiskaan. No, Vuorinen Arni oli tuossa etukentällä, vähän jopa haistelee. Gabo näyttää vähän siltä, että nyt siinä loppu maltti. Mut huikea piste nähtiin. Ja... Kyllä, joo. Joo, en tiedä. Hienosti Vuorinen haki sen ja teki hienon pisteen siitä. Mutta joo, tosiaan vähän ehkä loppumaltti siinä. Joo, näytti tie break, jo. Tie break. Karkaa pitkäksi. Siinä taitaa Gabo vähän näyttää eleillä, että heitä ei se tarvii sen kummoisen. Niin, kyllä, kyllä, että vähän ehkä vielä se äskenen, pallo, niin. Äskenen piste mielessä, jep. 0-1. Ai, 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 siinä. Ihan ei pääse Gabo. Siihen. Tuntuu kyllä, että Engströmillä Lorelle on ihan hauskaa tuolla kentällä. No, näyttäähän se. Hieman helppo kämmenvolleen virhe pitkän pallorallin päätteeksi. Kyllä. Mini breikki sieltä. Tässä välissä hei tuosta Repadel ry:stä, eli se on tänä kesän perustettu padelseura Tampereen seudulta. Sitä siis edustavat Gabo Loredo ja Dob Engström. Repadel. Kolme yksi, kolme yksi. Lohdendo Engström johtaa. Neljä yksi, neljä yksi. Nyt on muutamia helppo tullut. Niin ja nyt se Engström on käyttänyt tiukoissa tilanteissa muutaman kerran sitä iskua. Nyt tässä näette hyvin. Siinä Vuorinen ja Arni on molemmat lähti eteenpäin. Eli nyt siellä on se smässi, pelote ja uhka eri tavalla. Kyllä. 1-4. Tiukka paikka Arne Vuorisen. Hyvän mittaista lobia tulee sieltä Engströmiltä. Loistava ratkaisu Arniolta! Linja smässi yllättää Engströmiä ja näin tilanne 2-4 ja puolten vaihto. Joo, se tuli yllättäen siinä. Monta kertaa Arniokin, kun on lähtenyt hakemaan iskui, niin on lähtenyt hakemaan nimenomaan sieltä sivustit yli. Eli nyt hyvä yllätys myös tuonne linjaa pitkin. Kyllä. Näin 2-4. Noniin. Kyllä, Lordokin ottaa yleisö. Näin sitä pitää! Meillä on paljon kulttuuria täällä. Neljä kolme. Edelleen johtaa breikillä. Tai breikkiä. Lordo Engström. Hyvää nousua tekee. Arni on vuorinen.
Aku Arniolta. Siinä Loredo löi ihan hyvän lyönnin, mutta kyllä. Hän ei ole ehkä sit niin iskeä. Mä näkisin, että hän olisi jopa ehkä voinut löydä omalle puolelle. Niin, joo, se oli niin. Aika läheltä kyllä. Et luotti siihen, että toi riittää. Mutta tällä kertaa ei, ja tilanne 4-4. Ai ai, mitä herkkua. Hyvä lobi. Loredo rohkeasti tuossa etualueella koko ajan. Ja sieltä niin, 5-4. Onpas kerta kaikkiaan kutkuttavaa. Mut nyt sai Vuorinen Arnio sen verran kiinni, että nyt ei ole enää breikkiä perässä, vaan breikit tasan tai breikissä. 4-5. Ai kun karkaa millin leveeksi. Ja sitten se oli pienestä, todella pienestä kiinni. Vuorinen lähti rohkeasti hyökkää. Jälleen yleisö lähtee mukaan. Tilanne siis 4-6. Eli kaksi matsipalloa. Meksikolais-ruotsalaisparilla. Melkein voi espanjalaiseksi sanoa, jos hän sinne on muuttanut jo. Kyllä. Pareli. Kaksi matsipalloa. Näin sieltä Arnio. Siinä oli vaikea pallo kulmasta. Engströmin lobia ja vajaksi Arnio naulaa. Ja näin Arnio Vuorinen selvittänyt nyt toisen matsipallon tässä ottelussa. Kolmas pitäisi vielä selvittää. Ja tää on nyt sitten... Ja nyt on kyllä vastaanotto. Ai ja siin hiukan karkaa rysty volley. Näin ollen Gabo Loredo, Dob Engström aivan huikeen kolmieräisen taistelun jälkeen. Ja päästiin näkemään se kolmannen erän tiebreak. Nyt kotiin yleisön harmiksi. Kyllä, mikä matsi. Kotiin yleisön harmiksi. Pelatakseen käytännössä ensimmäiset turnaukset yhdessä Arnio Vuorinen, niin varmasti nähdään heitä jatkossakin tää semifinaaleissa ja varmasti joskus vielä finaaleissa asti. Kyllä. Olipahan tiukka vääntö ja tosi pienestikin. Kolmas matsipallo oli se, minkä Loredo ja Engström hoiti. Ja tosiaan, hienosti teki jonkunlaisen muutoksen. Ehkä me voidaan kysyä tuossa kohta, miten se sudoku ratkaistiin sen toka erän jälkeen. Sama mäkin mietin, että nyt olisi tosi mielenkiintoista. Ja päästäänkin kuulemaan, että miten siinä oikein. Sitten toinen erä hävisi ihan pystyyn ja sitten täyskäännös. Sitten he oli myös selkäseinää vasten tuossa kolmannes eräs jo. Hello again. Congratulations. What a fight. What a fight. It was a tough one. Yeah, Gabo, congratulations. Thank you, guys. Congratulations. Thank you, Johnny. First of all, we need to say that thank you for a great, entertaining match. Great emotions there. Yes, I think lots. People enjoyed here in Padel House and as well in the stream. Gabo, in the second set, you had a kind of Sudoku. How did you solve it? Yes, well, we didn't solve it. They play very well. And I told Dob that, you know, when we were down 3-0, I said, look, use this set to... He got a bit tight, so I said, look, imagine that we're going to lose the set, but try to get the pressure off, you know, play some smashes, play some shots that, you know, they might go out, but, you know, start finding again your rhythm, and then it's okay to win in 3 sets too, right? So I said, let's study this set, let's use it as a study set, and in the third, we go for it again. Dob, a very tight match, maybe hard to answer, but how do you say that? What was the main reason that you win the match?
Gabo. No. No, but there's not much to say. I mean, that's what I said. Like, I wasn't feeling super comfortable in the second set. Lobbing short. I've been lobbing short all tournament. Very dangerous. And then in the end, it's like, yeah, eventually I focused up again, and Gabo is carrying me mentally all the time, making sure that I don't overthink it, just keep working, fight, and in the end, what happens, happens. But make sure I don't go down and just keep fighting. Because my feeling is that I'm not playing good, but in the end, all that matters is put the ball in and fight with your life. Yeah. Thank you, guys. We'll see you in the final. Thank you, guys. Näin, sieltä sudoku ratkaistiin. Mä olin vähän yllättynyt niin. Jo siinä, että miten he lähestyivät sitä toista erää, että olisi 3-0 tilanteessa, että just this as a study set. Oliko se 3-0 tilanteessa nimenomaan? Niin, kun hän sanoi, että joo, että löydetään taas se rytmi ja pelirentous ja näin, mutta silti mä yllätyin vähän siitä, että niin sanotusti, että imagine that we are going to lose this set. Mä olin vähän hämilläni jopa. Kyllä, kyllä, mutta toisaalta toimii. Joo, ja tokas erässä ihan lopuksi niin Engström sai pelistä kiinni ja niin kuin äsken kuulitte, niin kyllä Engström kehui niin kuin Gabo siinä, että miten hän otti häntä niin kuin mentaalisesti myös reppuselkään sen vaikean tokaerän jälkeen, ja tiukka vääntö, olisi voinut ihan hyvin mennä ihan kumpaan suuntaan tahansa, kyllä. Mutta tällä kertaa sitten Engström ja Loredo vei voiton ja kohtaavat sitten Saska Huttusen ja Pyry Hyrkkösen 17 alkavassa miesten finaalissa. Huhhuh, mitä padelherkku, puolet vasta takana, mitä padelherkku luvassa meillä. Joni, haluatko sanoa vielä tuosta matsista jotain ennen kuin pidetään pieni breikki? Et viihdyttävä oli ja tunteet niin, oli kentällä. Niin, varmaan siitä voisi paljonkin analysoida ja sanoa, mutta ehkä mun mielestä hieno todeta vaan loppuun, että mukava, että päästään tämmöistä padelia Suomessa näkemään. Mikä sen hienompaa? Älä muuta, Joni, sano. Hei, tässä kohtaa käytetään koirat ja syödään vähän lounasta ja otetaan mekin vähän jotain, että jaksetaan kovalla energialla mennä finaalit. Ja hei, muuta kuin pienelle breikille, ja meillä kello 15 alkaa sitten naisten finaali ja aloitellaan silloin lähetys 15.10. The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid.